Mä oon kuin Hannu ja Kerttu Hannu. Ilman leivänmuruja. Mutta sun silmät on ne muruset. Ne johdattaa mut sinne piparkakkutalolle. Ja me voidaan kahdestaan syödä se piparkakkutalo. Kuorrutuksineen päivineen. Sun silmät pelastaa mut siltä noidalta. Sun silmiäsi valo. Ei vittu. Mä niin kuole yksi. Saatana, mä noin ikään nyt. Tää nyt ei olisi eka kertaa, jos mä yllätän sut kikuli kädessä. Voitko tulla nyt avaamaan oven? Sinä ette! Kaikki on hyvin. On. Siis joo, on hyvin kaikki. Sä näytät ihan persiältä. Mitä täällä oikein tapahtuu? No mä hei vähän tuuletan täällä. Sä sinne partsille mene, kun mä voin ton tuuletusikkunan aukasta, niin... Ei tuu niin paljon kylmää ilman. Mä tosta pikku pyllyreistä on mitään hyötyä. Hei, Mikko, tulit sä tänne keskellä yötä vittuilemaan mulle ja kertomaan mulle, että täällä on vähän sotkusta, hä? Jumalauta, vähän sotkusta. Kello on 3 vittu iltapäivällä. Vähän valoja päälle. Jospa pikkasen tuuleta. Noniin. Oho. Vesa. Olisit kertonut, että sulla on vieraita täällä. Ei oo kohteellista jättää pikku Barbara Streisandia tonne parvekkeelle kylmään. Tosi hauskaa. Vesa Kamasutra. Niin on. Vesa, ymmärrät, että tää on sun rakkauselämä. Jolla mä keettis, la. Vesa, hei, peli ei ole vielä menetetty. No mikä toi salkku? Ja ota toi hattu, se on tosi perseistä. Kyllä nyt etsivällä pitää salkku ja hattu olla. No milloin susta nyt on joku etsivä tullut? Eikä. Mikko, hei, kun mä... Et kai sen, kun mä en ollut ihan tuolla sanoisille siitä. Innostuin, mutta tää mun salkku sisältää ratkaisun... Okei, okay, ehkä ihan sun kaikkiin ongelmiin, mutta nyt tähän kyseiseen naisongelmaan. Kiitos, Mikko. Sä et siis se... Tää nainen, jonka mä nyt oon, sä oot usko, minkä duuni mä oon tehnyt sulle eteen. Koska tää nainen, jonka sä nyt tulet näkemään. Mä sen täältä löydän, koska tää nainen oli... Tää on todella erityinen nainen. Nyt ei naurata, pistä pois tuo. Laita, please. Ole hyvä. Tässä se on. Siis se duuni oikeesti, minkä mä tein, on siis mä murtautuin HSL:n
tietoturvakantaan. Etin sieltä oikein päivän videokamera tallenteet. Liittyy se tietojen perusteella, mitä sä annoit mulle. Ja siis Veolian tietoturvakanta on varmaan niin vaikea murtaa tuon referenssin oikein. Tästä on tietoturvakantaan. Kun mä tän löysin. Toivon, se on pakko olla täysin on. Tilma. Mitä sä sanoit? Mikä nimi? Vilma Vesanen. Mikko, se on tää? Se on tää? Mieti! Vilma Vesanen. Vesa Vesanen. Tajuat sä miten täydellistä? Tää on kohtalo! Ei kun Vesa, se on sattumaa. Ei kun tää on kohtalo nyt. Vesa, nyt ennen kuin otat yhtään kenenkään sukunimiä, kato mua. Niin voisit sä ystävä, rakas pikku sokeripulla kertoa mulle, että mitä teidän välillä oikein tapahtunut, kun sä oot mennyt noin sekaan sinne? No, me tavattiin vajaa kuukausi sitten tuossa bussissa. Mä oon tavallaan kuullut jo tän osuuden. Meidän katseet kohtas. Joo. No, meidän katseet vaan kohtas. Mut siitä ties heti, että nyt on kyse jostain suuremmasta. Rakkaudesta. Mikko, tiesitsä, että katse voi olla intensiivisempi kokemus kuin seksi? No yksi asia johti toiseen niin, ja... Niin, Vesa! Mä nyt vittu yritän pysyä jotenkin rauhallisena tässä, mutta... Vesa, mihin vittuun tossa nyt on mikään johtanut? Siis... Yrität sä nyt kertoa mulle, että sä et ole ikinä edes jutellut tän naisen kanssa? No en ole! Mähän menin aivan jäihin, mä pystynyt sanomaan yhtään mitään. Totta kai niin. Silmät ei valehtele. Ja joo, voi olla, että on mennyt aikaisemmat jutut pahastikin vituilleen. Mutta tää on ihan eri juttu. Tiedätkö, mä oon valmistautunut, mä oon prepaannut, mä oon lukenut kaikki nämä kirjat. Mä oon kattonut leffat, selannut nettipalstat ja... Kato, mä tiedän naisen psykologiasta kaiken. Se ei eroa paljon mun omasta, se on kaikki täällä. Oot se vittu lukenut Kosmopolitania ja nyt sä joo. Tiedät kaiken naisen kyllä. Psykologiasta. Niin. Mikko on toimittava nopeasti, mulla on tosi vahva tunne tästä. Vittu vahva tunne. Mä oon rikkonut noin 2000 tietoturvalain pykälää siinä kuvitelmassa, että nyt mä etsin sulle sun elämänsä rakkauden naisen, jonka kanssa sulla on joku upea hekumallinen hetki. Ja nyt sä saatana kerrot mulle, että kaikki vaan joku random pirko. Yes. Tää kaikki käy niin järkeä, Mikko. Se vittu mikä on käy Vesa järkeä. Mikko, oota hetki. Joo, hei, nyt on Mikko semmonen juttu, että en oo liiku mihinkään. Mä tuun ihan kohta takaisin paikkaan. Idiotismi ahdistaa mua, Vesa. Vessa! Se ei... Vitun kyrppää! Moi! Onks teillä noi pesisvalot missä? Jes, kiitti. En ilmaisia ole! Mulla on loistava idea. Tää? Mun rompu vasen jalka. Tohon noin. Napakka isku polvilumpioon. Siis nyt on Vesa jopa sun mittapuulla ihan harvinaisen paska idea. Mä oon oikein jalkallinen. Siis siksi toi vasen. Ja muutenkin poliittisesti vasemmalle suuntautunut ja näin. Mun on päästävä Meilahden sairaalan röntgenkuvauksiin nyt! Mitä vittua? Ootsä kuullut semmosesta asiasta kun hoiva vietti? Vesa, miksi sä otit housut pois? No kun mä kelasin, että... Unoha! Siis ymmärrätkö sä, että mun vittu aivoihin sattuu, kun mä vittu yritän ymmärtää sun pienen pään liikkeitä? Mitä helvettiä? Hädässä ystävä tunnetaan. Nyt lyöt tuohon noin. No niin.
Vesa, tässä ei ole vittu mitään järkeä. Rakkaudessa ei ole mitään järkeä. Ei vaan sinussa ei ole mitään järkeä. Lyö nyt, please, lyö. Sä vittu itse pyysit tätä. Niin pyysin. Niin pyysin. Anna mennä. En mä vittu pysty tähän! Ymmärrätkö sä, että sua vittu sattuu? Lyö sit itse. Vittu lyö! Lyö! Anna mennä! Vittu, sä voit tehdä näin! No ei voikaan! Refleksi testaa, kun en... Niin vittu! Kun en mä pysty. Kiitos, Vesa, kiitos! Tai sä vittu ymmärrät, että sä et voi murtaa sun polvi vitu lumpiota kuin random naisen takia. Niinpä. En mä voi tehdä tätä näin. Mä olin ihan vitu idiootti. Hei, hetken mä luulin, että sä... Vesa! Nyt avaa tää ovi! Hei! Älä viitti nyt! Voisitko avata tän oven? Ota kännykkä valmiiks ja siihen 112. Sano niille, että mä oon murtanut jalan ja että mä en pysty kävelee ja mun on päästävä röntgenkuvauksia nimenomaan meikkuun. Mitä sä nyt oikein selität? Sä saat pitää, Päivi. Mä en tarvitse sitä enää. Sinne! Ystävä rakas, tule nyt alas siltä tuolilta. Mitäkö sun aina olla noin dramaattinen? En mä oo dramaattinen. Mä vaan haluaisin, että joku joskus välittäis musta. Kyllä joku susta vielä välittää! En nyt oo mitään ennustaa, mutta mä nyt oon ihan varma, että joku susta kuitenkin tulee vielä välittämään. Vesa, et sä nyt oo niin paska jätkä! Hei, kyllä susta joku vielä välittää. Voi Jeesuksen vittu! Huomenta. Mitäs täällä voidaan? Oi. Hyvin voidaan, joo. No hyvä. Ota ihan iisisti. Sä oot just herännyt leikkauksesta. Voi ne lääkkeet vähän vielä vaikuttaa, niin lepäillä ihan rauhassa. Okei. Sulla onkin sitten... vähän pahemmin mennyt. Okei. Ja sulla on molemmat jalkapöydät murtunut ja nilkat pistetty leikkauksessa kuntoon, että niitä pitää kasassa nyt semmoset metallilevyt ja sun jaloissa on yhteensä 15 ruuvia. Sehän meni hyvin sitten. Niin, leikkaus meni hyvin. Vesa, mä oon tosi pahoillani, että mä joudun sulle tän kertoa, mutta... Sä joudut viettää seuraavan puoli vuotta vähintään pyörätuolissa. Näin niin kuin parhaassa tapauksessa. Ja... Yes. Ymmärrät varmaan. Ymmärrän, joo. Ja pahimmassa tapauksessa sä et koskaan enää pysty kävelemään tavallisesti. Okei.
Anteeksi, tämä on ihan todella huono hetki kysyä. Ollaanko me tavattu, jos sä näytät jotenkin kauhean tutulta tai... Me tavattiin siellä bussissa. Silloin. Siellä. Joo. Totta joo, niin sä. Haloo? Joo, mä tuun heti. Okei. Okay. Vilma? Onks tää se, joka just tuli sisään? Mihin sä meet? Joo, mä oon tässä 32, niin tota... Vilma, älä. Niin, mä otan vartijan siis... mukaan ja mä tuun. Et sä voi nyt lähteä, kun Vilma on täällä. Vilma, mä rakastan sun. Älä mene. Niin Vesa, sehän meni hienosti. On Mikko hiljaa. Sä oot kyllä yksi tavan sankari, saatana. Mites onks sun nälkä? Mä tiedän yhden hyvän sushimestan tossa vieressä. On Mikko hiljaa. Mites tota tää sun teoria tästä hoivavietistä, niin miten sen testaaminen meni näin? Mikko oikeesti. Turpa kiinni. Tota... Vesa, kai sä ymmärrät, että me oltais voitu välttyä tältä kaikelta. Puolelta ja murheelta, jos olisit jaksanut selata sen Vilman profiilia ihan hintsun verran pidempään, niin sulla olisi ehkä selvinnyt, että sehän on naimisissa. Ihanaa, että sä naurat. Tää kokemus on kasvattanut sua ihmisenä, koska on aikaa, jolloin sä et ois ehkä pystynyt nauramaan täällä. Sä oot välillä niin vitun dramaattinen ja synkkä. Tota, ensi kerralla, kun sä rakastut... Mä en rakastu Mikko enää koskaan. Mä haluun Päivin takas. Etkä halua. Mitä sä oot tehnyt Päiville? Mun ei tarvii tietää kaikkea. Mikko, mua ei naurata nyt vittu yhtään! Ei vittu yhtään! Nyt päästä vittu irti! Jos mä kohtelisin sua, niin kun sä kohtelisin puolissa, niin vittu vihaisin mua! Tiedän, että tässä oli kyse rakkaudesta! Vuorinen! Mä oon niin hullaantunut. Mä oon niin ilman sua en selviäisi, kaikesta tästä oot täydellinen. Mä oon niin hullaantunut, mä oon niin hullaantunut. Ilman sua en selviäisi, kaikesta tästä oot täydellinen. Thank you.
niin hullaantunut. Mä oon niin hullaantunut. Ilman sua en selviäisi. Kaikesta tästä on täydellinen. Mä oon niin hullaantunut. Mä oon niin hullaantunut. Ilman sua en selviäisi. Kaikesta tästä on täydellinen.